että sitten tulee aika pitkä video, mutta tuosta vähän aikataulujen laadinnasta, eli kaikki keskeiset työt sinne pitäisi laittaa, että on ne sitten omia tai aliurakoitsijan töitä, niin kaikki pitäisi sinne laittaa. Aliurakoitsija tarkoittaa esimerkiksi just sitä maalaustyötä tai sitten kalustetyötä tai muuta. Ja nämä pitäisi mitoittaa sillä tavalla, niin kuin nyt on tehty, niin että kauanko ne kestää. Ja tietysti jos teillä on niin kuin omaa tietoa esimerkiksi siitä maalaustyöstä tai muusta, että kauanko se kestää, niin kyllä sitä voi käyttää, mitä normaalisti on kestänyt. Maalaustyö nyt on hankala muuten mitoittaa ihan todellisuudessa. Tietysti voidaan tasoitetyökin mitoittaa, että paljonko siellä on tasoitettavaa seinää ja mitoittaa sen pohjalta, mutta kyllä se melkein, jos on edellisissä kohteissa kestänyt tietyn aikaa, niin voidaan käyttää sitä samaa. Riittävästi toteutusaikaa pitää varata ja sitten kullekin tehtävälle työrauha, että siellä ei ole pyörimässä esimerkiksi samassa tilassa muita henkilöitä. Että kyllähän jos on jotain laatottajia siellä ja on niitä tasoitemiehiä tai sanotaan maalareita, niin kyllähän ne pystyy samaan aikaan toimimaan. Ei siinä välttämättä ole mitään hankausta. Etenkin isommassa kohteessa, kunhan ei puhuta samasta asunnosta, niin se voi tuottaa hankaluuksia samaan asuntoon. Riittävän suurena kokonaisuuksina laittaa ja miettiä ne riippuvuudet ja sitten sillä tavalla, että pystytään myös seuraamaan sitä, eli valvoa sitä tuotantoa myöhemmässä vaiheessa. Me katsotaan sitä seuraamista sitten tuolla lopussa. Tuossa on nyt vaiheita. Ekanakin se kireys tarkistetaan. Siihen on olemassa tietty kaava. Tietysti tulevaisuudessa maalaisjärkikin kyllä opettaa teille, että onko aikataulu kireä vai ei. Sitten tämä tehollinen rakennusaika, että vaikka tuntuu, että siinä on paljon aikaa, niin käytännössähän siellä tulee näitä arkipyhiä ja tulee pakkaspäiviä, tulee tietysti riippuen ajankohdasta, että missä vaiheessa se runko on, tulee loma-aikoja ja muita, niin se ei välttämättä ole se koko vuosi, vaan siinä on vähemmän sitä rakennusaikaa. Kun me ollaan noita aikatauluja tehty, niin me ollaan laitettu ne lomat sinne ja ollaan laittu arkipyhät ja muut. Tietysti ainoat mitä ei ole, niin esimerkiksi pakkaspäivät, että se pitää sitten arvioida siinä. Sitten tuo kohteen osittelu, katsotaan sitä tuossa jatkossa tarvittaessa. Eli esimerkiksi jos on erillisiä osia siinä rakennuksessa tai erillisiä kerroksia, niin ne voidaan ositella, mutta niin sitä katsotaan tuossa hetken kuluttua. Sitten miten tämä osakohteet tehdään sitten, missä järjestyksessä, siitäkin tulee ohjetta sitten myöhemmin, mutta se pitää miettiä. Sitten tehdään se tehtäväluettelo ja lasketaan ne määrät osakohteittain. Ja toi on pikkusen haastavaa siinä mielessä, että yleensä se määrälaskenta, niin kuin teilläkin on ollut, niin se määrälaskenta tehdään tai annetaan ne määrät koko rakennukseen. Mutta eihän se, ja käytännössä niin kuin nytkin te olette tehnyt, jos teillä on kerrostalo ollut siinä aikataulu tai siinä omassa kohteessa, niin kyllähän te laskette ne määrät kerroksittain. Eli periaatteessa se erittely on hirveän helppo tehdäkin. Tehtävien miettiminen ja sitten mitoittaminen. No sitä mitoittamista te olette nyt jonkun verran tehnyt, että tiedätte. Sitten tämä tahdistus ja rytmitys, siitä katsotaan esimerkkejä hetken kuluttua, mitä ne tarkoittaa, mutta että se pitää tehdä. Ja sitten katsotaan, että onko se tavoitteen mukainen ja sitten tarvittaessa lisätään niitä resursseja tiettyihin töihin. Tuossa on se kireyden tarkistus. Tässä on niin kuin, puhutaan normaalikestosta ja sen mukaan voidaan laskea. Tuossa on kaavat, miten niin kuin lasketaan. Eli jos siellä on alle 10 000 tuntia, tässä on, tunteina on kaikki niin kuin tunnit, mitä on. Myös
ali- ja sivurakoitsijoiden tunnit. Niin toi kaava, eli 2 + 3,8 kertaa tunnit jaettuna 1000, ja sitten jos on yli 10 000 tuntia, niin käytetään luonnollista logaritmiakin. Mutta että tietysti kun tulee kokemusta, niin ei tarvitse välttämättä kahmoja, kyllä se niin kuin järkikin sanoo, mikä on kireä aikataulu ja mikä ei. Ja tähän normaali kestoon pitäisi sitten lisätä mahdollinen kesälomakuukausi. Jos se aikataulu on yli 20% tätä normaalikestoa lyhyempi, niin silloin se on kireä se aikataulu. No tuossa on siitä tehollisesta kestosta, eli vaikka meillä on rakennusaika se 1 vuosi, niin siitä pitäisi vähentää ne lomat. Ja kyllähän niitä esimerkiksi kesälomaa pidetään joka tapauksessa. Ja käytännössä talvilomakin, vaikka se pidetään esimerkiksi eri aikaan, niin kyllä se käytännössä pidetään kuitenkin ne talvilomat. Kaikki työntekijät pitää jossain vaiheessa. Sitten pakkaspäiviä on jonkun verran, tai no, onko? Viime talvena ei tainnut olla yhtään. Ja en tiedä, tuntuu siltä, että ei tänäkään talvena varmaan tule kovin montaa. Että onko kehitys menossa siihen suuntaan, että saamme unohtaa pakkaspäivät kokonaan. Sitten nämä pekkaspäivät, joita on kaikkiaan 12, katsottiin silloin työehtosopimuksesta, niin nehän pitää jossain vaiheessa niille työntekijöille myöntää. Ja rakennusliikkeillä usein on esimerkiksi joulunpyhien aikaan, jolloin muutenkin saattaa olla, että on 1 tai 2 työpäivää viikossa, niin ei mitään järkeä 9 päiväksi mennä, kun tietää, että se työn teho on silloin heikko, niin voi laittaa niitä lomiksi. Sillä me ollaan nyt tuohon aikataulupohjaan laitettukin. Sitten nämä arkipyhät tulee jonkun verran ja sitten tulee tämmöisiä häiriöpäiviä, että niitä jonkun verran pitäisi sinne laskea. Ja yksi mikä on, niin luovutusvaihe syö sieltä. Ei se luovutus tapahdu niin kuin noin vaan siellä on itselle luovutusta, siellä on niitä koekäyttöä, koneiden laitteiden koekäyttöä. Eli periaatteessa se pitää olla jo aikaisemmin valmis, ennen kuin niitä koekäyttöjäkin ruvetaan tekemään. Eli sekin syö siitä aikataulusta. Eli vaikka on vuosi rakennusaikaa, niin voi olla, että se on todellisuudessa 9 kuukautta. Sitten nämä osakohteisiin jakaminen, eli sillä tavalla, että niitä voidaan se aikataulu suunnitella, tuotanto voidaan suunnitella paremmin ja häiriöherkkyys vähenee, mutta katsotaan esimerkkejä sitten hetken kuluttua. Niin voi olla fyysisiä osia, rakennuksen fyysisiä osia, eli lohko, voi olla erillinen rakennus tai erillinen rakennuksen osa, jonka runko kuitenkin tehdään yhtenä kokonaisuutena. Ja nämä fyysiset osat voi olla erilaisia esimerkiksi tuotantotekniikaltaan tai sitten suunnitteluratkaisuiltaan tai sijoinniltaan tai kerroslukuiltaan. Voi olla rajoina moduulilinjoja tai sitten liikunta- tai työsaumoja, jos semmoisia on. Ja sitten lohkon lisäksi jaetaan työkohteisiin, joka on lohkon osa, joka voi olla sitten esimerkiksi kerros. Eli tehdään näitä työkohde kerrallansa. Ja katsotaan sitten, miten niitä myöhemmin, että missä järjestyksessä niitä kannattaa tehdä esimerkiksi. Tuossa on nyt jaoteltu, että 2 erillistä rakennusta, joilla on esimerkiksi eri kerrosluku irrallisia toisistaan, niin voidaan laittaa lohkoiksi ja sitten työkohteet on kerroksia. Teidän esimerkeissä sitten, mitä myöhemmin tehdään, niin ei ole varsinaista lohkojakoa, vaan on enemmän sitten kerroksittain. Mutta tuossa on sitten esimerkki siitä, että miten se lohkojako vaikuttaa siihen hankkeen kestoon. Eli kun ensimmäisessä lohkossa on perustukset tehty, niin voidaan siirtyä siihen toisen lohkon perustuksien tekemiseen ja samaan aikaan aloittaa ensimmäisestä kohteesta jo runkoa tekemään.
Kun taas sitten, jos siinä ei ole lohkojakoa, niin tehdään ekana perustukset valmiiksi ja sen jälkeen lähdetään runkoa tekemään. Eli siinä tulee aikasäästö. Puhumattakaan sitten, kun sisävalmistus lähtee lohkoittain, että kun on toisen rakennuksen koko runko ja vesikatto saatu valmiiksi, niin voidaan aloittaa siinä jo sisävalmistus. Eli se on joko rakennusajan lyhentäjän tai sitten kiireen pienentäjä. Tuossa on sitten vielä tämä tahtituotanto, tiedätte mitä se tarkoittaa, että siinä on joissakin rakennusliikkeissä on sovellettu tätä tahtituotantoa nykyään. Ja tässä on vielä esimerkiksi jos puhutaan asuinkerrostalosta, niin ei ole pelkästään se kerros työkohteena, vaan siellä on jokainen huoneisto oman. Eli kun edellisen työvaiheen tekijät lähtevät siitä huoneistosta, niin sinne voi tulla jo seuraavan työvaiheen tekijä. Mutta se saattaa olla aika häiriöherkkää, enemmän häiriöherkkää kuin nämä kerroksittainen tekniset. Mutta nopeuttaa aikataulua huomattavasti. Eli se jaetaan silloin pienempiin osiin. Mutta toisaalta jos sieltä joku sitten on esimerkiksi poissa, joku työntekijä tietyn aikaan, niin kyllähän se pysäyttää ne muidenkin töiden etenemisen. Mutta tiedätte, mitä tarkoittaa tahtituotanto. Teillä saattaa osalla tulla vastaankin sitä. Ja tämä on viime aikoina puhuttu paljon tästä ja tehty yksi opparikin tahtituotannosta. No sitten missä järjestyksessä nämä tehdään, nämä lohkot? Perusteena on se, että saadaan lyhin mahdollinen rakennusaika. Ja tietysti yhtenä, mikä vaikuttaa, että olosuhteet. Jos siellä on paalutettava osio, niin se tietysti kannattaa aloittaa, tai oikeastaan aloittaa viimeisenä tai myöhemmin. Paalutus tietysti aloitetaan aikaisemmin, mutta jos siellä on semmoisia osioita, jotka on maanvaraisia, niin se tietysti kannattaa aloittaa ensimmäisenä ne perustukset tekemään. Ja toisessa päässä paaluttaa ja sitten mennä sinne paalutettavaan osioon tekemään niitä perustuksia. Sitten tekniset ratkaisut, tietysti lämmönjakohuone pitää miettiä, että jos jossain on lämmönjakohuone ja halutaan saada lämpö päälle mahdollisimman aikaisin, niin että se pitäisi tehdä ekaan. Ja jos siellä on välitavoitteita, niin ne pitää olla. Ja sitten tämä Hossin sääntö, muistatte, sitten, ettei kukaan sano, muistan kun joskus kysyttiinkin, rakennusteollisuudessa kysyttiin, että opetetaanko teillä Hossin sääntöä koulussa. Niin muistatte nyt sitten, että täällä on opetettu. En tiedä sitten muistatteko siinä vaiheessa, kun menette työelämään ja joku kysyy sitä. Mutta toivottavasti muistatte. Mutta kumminkin ideana siinä on se, että työt aloitetaan siitä lohkosta, jonka perustus- ja runkovaihe on lyhyt. Eli päästään mahdollisimman aikaisin sinne sisävalmistukseen. Siitä aloitetaan. Ja se lopetetaan siihen, jonka sisävalmistusvaihe on lyhyin. Niin sillä saadaan kaikkein eniten sitä lyhennettyä sitä aikataulua. Eli mahdollisimman äkkiä halutaan päästä siihen sisävalmistukseen ja sitten lopetetaan siihen, jossa on sisävalmistusvaihe lyhyin, jos siellä on useita lohkoja. Ja tuossa on tuo perussääntö. Ensimmäiseksi lohkoksi valitaan se, jonka perustus- ja runkovaihe on lyhyin, ja viimeiseksi se, jonka sisävalmistusvaihe on jäljellä olevista lyhyin. Ja sitten tuossa on vielä laajennettuna tuntimääriin, eli ensimmäiseksi lohkoksi se, jonka sisävalmistusvaiheen tuntimäärän suhde perustus- ja runkovaiheen tuntimäärään on suuri, ja viimeiseksi se, jonka suhdeluku on pieni. No, tuossa on, että mitä se vaikuttaa sitten, jos valitaan oikea järjestys siinä, niin mitä se vaikuttaa sitten siihen kokonaisaikatauluun. Eli sillä voi olla aika iso vaikutus. Tämä nyt on vinoviivoina piirretty ja tämä oikeastaan parhaiten onnistuu vinoviiva-aikataulussa. Eihän tosiaan aikataulussa näin hyvin pysty sitä katsomaan.
tai sitä pysty soveltamaan tätä HOSin sääntöä jana-aikataulussa lainkaan. Tuossa on sitten näitä justiin, jos siellä on useampia lohkoja, niin mitenkä se toteutetaan. Eli ensimmäisenä se, jonka perustus- ja runkovaihe on lyhin, että päästään siihen sisävalmistukseen, ja viimeisenä se, jossa sisävalmistus on lyhyin. Jäljellä olevista lyhyin. No, tämä kukin aikataulutehtävä niin tavoitearvion perusteella, niin kuin te nyt katoittekin, niin tavoitearviosta katsotaan ne, jotka on suurimpia työvaiheita. Kukin tehtävä on ajallisesti yhtenäinen kokonaisuus. Siinä on aikaa, panoksia vaaditaan. Tietty paikka siinä työjärjestysketjussa. Ja tietysti tehdään eteenpäin sitä hommaa. Yhden ammattialan työtä, se voi jakautua osatehtäviä, voidaan koota suurtehtäväksi, mutta sitä voidaan valvoa ja ohjata ja tarvittaessa sitten lisää porukkaa, tai jos on aliurakasta kysymys, niin vaaditaan, että sinne otetaan lisää porukkaa. Tuossa on, että mitkä valitaan yleensä eri tehtäväksi. Eri aikaan tehtävät saman ammatti- tai työryhmän työt, eli maanrakennus ja tontin pintarakenteet. Eli maanrakennus tehdään tietysti ennemmin ja tontin pintarakenteet sitten oikeastaan siinä vaiheessa, kun se rakennus rupeaa olemaan valmis. Tekijänä saattaa olla sama porukka, mutta se kumminkin jaetaan eri tehtäväksi. Sitten kipsilevykatto ja saunojen paneelialakatot. Ne voidaan toteuttaa tai tehdään todennäköisesti eri aikaa. Sitten on tietysti semmoisia, jotka on eri nyt ammattiryhmien töitä, eli kipsilevyseinät tai muurattavat seinät, niin ne vaan laitetaan omaksi. Tasoitetyöt, maalaustyöt usein tekee eri henkilö, voi tehdä kyllä samakin henkilö, mutta että usein on eri henkilö. Sitten jos on omaa työtä ja aliurakkaa, niin yläpohja omakseen ja sitten se varsinainen kate omakseen. Kalusteasennus on alihankintaa ja ristutus saattaa olla omaa työtä. Mutta sitten yhdeksi tehtäväksi kaikki saman alan työt, levyväliseinät ja alakatot tehdään useimmiten sama työryhmä tekee ja samaan aikaan, niin se laitetaan samaksi tehtäväksi. Se voidaan mitottaa sitten erikseen, että voidaan mitottaa, kun tehdään tarkempia aikatauluja, niin levyväliseinät ja alakatot omaksi. Siitä tehdään esimerkkejäkin sitten. Ja tuossa on tehtäväluettelut, mitä siihen kannattaa ottaa. Ja kaikkiaan tietysti siitä katsotaan siitä tarjous- tai tavoitehintalaskelmasta, mikä teillä on, niin periaatteessa kaikki keskeiset tehtävät pitää ottaa. Kattavuus pitäisi olla yli 90% sit kokonaistyömenetistä. Kaikki isoimmat tehtävät pitää ottaa. Jos siellä on pieniä tehtäviä, niitä voidaan yhdistellä tai sitten jättää pois. Jos on tosi pieniä tehtäviä, niin ne jätetään pois. Etenkin yleisaikataulutasossa. Jos mennään vaiheaikatauluun ja viikkoaikatauluun, niin sitten niitä pienempiä tekijöitä otetaan mukaan sinne. Yleensä semmoisessa tavanomaisessa tuotannossa on 20-30 tehtävää ja paikka-aikakaavioon valitaan 15-20 kriittistä tehtävää. Kokonaiskesto on ratkaisevaa ja sitten nämä eri työvaiheiden ja tehtävien sijoittaminen sinne, niin siinä pitää miettiä, että missä järjestyksessä ne tehdään. Riippuvuudet, niitäkin on erilaisia, että esimerkiksi jos on työryhmäriippuvuus, niin sehän ei pysty päällekkäin menemään, mutta jos on esimerkiksi
muu riippuvuus tai joku toinen työ pitää tehdä enemmän, voi olla päällekkäin. Sitten tämä mitoitus, ratusta löytyy tietoja, mutta tietysti teillä tulevaisuudessa kannattaa vaikka itselle laittaa toi ratu. Te voitte imuroida sen ratun itselle ja sinne voi laittaa näitä omia tietoja sitten myöhemmässä vaiheessa, että miten se on tietyllä työryhmällä mennyt. Ja tämähän on yksi keino sen tavoitteiden saavuttamiseksi. Aikatauluhan täytyy saada, muuten se menee sakoille. Ja tietysti jos aikataulu saadaan pitämään, niin kyllä ne vaikuttaa kustannuksiinkin aika rajusti. Näitä riippuvuuksia on tosiaan luonnollisia riippuvuuksia, että raudoitus tehdään ennen betonointia. Sitten saattaa olla teknisiä riippuvuuksia, eli joku liikuntasauma voi aiheuttaa niitä. Tai sitten jos ajatellaan, että on esimerkiksi muurattava ulkoseinä ja siellä tulee tasakatto ja tasakaton nostot tulee sen muurauksen päälle, niin silloin se muuraus pitää periaatteessa olla ennen tehtynä, ennen kuin sä pystyt niitä nostoja sinne tekemään. Sitten on nämä resurssiriippuvuudet, mitä nyt äsken oli puhettakin, että jos tietty työryhmä on, niin se aiheuttaa riippuvuuden. Ja sitten näitä olosuuden riippuvuuksia. Me käsitellään, no nyt aluksi tehdään tämä harjoitus, ensimmäinen harjoitus tehdään niin, että tehdään alhaalta ylöspäin, niin kuin myös sisävalmistus, mutta sitten tehdään esimerkkejä toisinpäin, eli ylhäältä alaspäin. Ja riippuvuuksia tosiaan näistä oli puhettakin, että alku on yleisin, eli joku toinen tehtävä päättyy, niin seuraava tehtävä alkaa. Tiettyjä on alku-riippuvuuksia, eli laudoitus ja raudoitus, jos on, niin ne pitää alkaa suurin piirtein samaan aikaan. Ja tiettyjä on loppu. Tämä alku-loppu, niin se on tosi, eli siinä Planetissa puhutaan AL:stä, niin se on tosi harvinainen. Ja yleisaikataulutasossa käytetään sitä T4-työmenekkiä ja sitten kun mennään vaiheaikatauluun, niin käytetään sitä T3. Eli tavallaan yleisaikataulussa noin T4-työmenekin ylimääräistä ajat tulee siihen pelivaraiksi. Ja alia-sivuurakat voidaan kysyä tietysti niiden aliurakoitsijoilta ja sivuurakoitsijoilta, että kauanko ne kestää ja paljonko siellä on resursseja, mutta tietysti ne voidaan mitoittaa etukäteenkin tavallaan niin, kuten omat työt, vaikka ne on alihankintaa. Ja maanrakennustöissä sen keston määrää se konetyö, ei mikään ihmistyö siellä. Mietitään perustyöryhmät sinne ja lasketaan työn kesto. Tietysti siihen kestoon vaikuttaa erilaisia asioita. Harjaantuminen on, jos on kokenut työryhmän, niin se kestää vähemmän aikaa. Työryhmän koko, kokemus, ammattitaito, kohteen koko, kuinka vaativa se on, minkälaisia rakenneratkaisuja siellä on, mitä koneita ja kalustoja on käytettävissä, ulkoiset olosuhteet, palkkaustapa, onko urakka vai tuntipalkka, sekin vaikuttaa. Tietysti työsuunnittelu muutenkin, että onko se onnistunut ja työmaan järjestely. Mutta että vaikka mä nyt käydäänkin sitä läpi, että jos teillä on, että se aikataulu tulee liian pitkäksi, niin laitetaan sinne lisää porukkaa. Mutta rajattomasti sitä ei voida lisätä. Että kyllä siinä niin kuin tietty, jos sinne tulee liikaa porukkaa tiettyyn työhön, niin kyllähän ne haittaa sitten jo toisiaan. Ja periaatteessahan se ei ihan lineaarista ole, että jos laitetaan toinen työryhmä, niin se ei ihan lineaarista välttämättä. Tai ainakin jos tulee useampia kertoimia, niin se ei ihan suoraan mene, mutta me nyt lasketaan se, että se lyhentää sitä
suurin piirtein lineaarisesti. Voiko esimerkiksi urakoitsija kohteena, että se on urakoitsijana, niin siinä voi lyhentää päiviä vai eihän sinne voi lisätä? Joo, tietysti jos on tehty sopimus, aliurakkasopimus, niin että eihän me voida nopeuttaa sitä työtä määränsä enempää. Mutta että jos se on aliurakoitsija itse tehnyt sen aikataulun ja sanonut, niin kannattaa kysyä, että paljonko ne on laskenut miehiä sinne. Eli siitäkin te sitten näette, että rupeako se jäämään aikataulusta jälkeen, jos siellä on vähemmän miehiä kuin he on olettanut. Niin se kannattaa kyllä pitää huolen. Että se on oikeastaan hankala tilanne, jos se aliurakoitsija rupeaa jäämään aikataulusta, niin sitten se vaikuttaa kaikkiin töihin. Sitten katsotaan oikeastaan esimerkkinä, ehkä paremmin ymmärrätte, mitä tämä tahdistus ja rytmitys tarkoittaa. Ehkä siitä katsotaan aikakaaviosta. Eli toi tarkoittaa tahdistusta. Jos siellä on yksi tehtävä, joka kestää niin kuin reilusti pidempään kuin muut, niin sehän viivästyttää sitä aikataulua, niin kuin tässä näkee. Niin se viivästyttää sitä aikataulua todella paljon. Eli tai yhtä lailla, jos siellä on yksi nopea, niin sekin vaikuttaa siihen. Eli kaikkein ihanteellisin olisi, että meillä on kaikki suurin piirtein samanlaisia. Et yhtä lailla, jos mietitte, että siellä on yksi valtavan nopea pystyviiva, niin meidän pitää laittaa se semmoiseen paikkaan, että ei häiritse muuta toimintaa. Niin jos mietitään tuolla suoraa viivaa, niin se pitäisi yhtä lailla laittaa. Suurin piirtein samaksi. Eli jos joku työvaihe menee, tai sitten toinen vaihtoehto on, että niin kuin kerroksittain tehdään. Teilläkin tulee siellä kyllä vastaan esimerkiksi joku lattiatasoitus. Se on aika nopea työvaihe. Ja siinä ei pysty niin kuin tekemään niin, että laitetaankin vähemmän porukkaa, tehdään se hitaammin. Ei se onnistu sillä tavalla. Niin sitten voidaan tehdä niin, että pätkästään se kerroksen kohdalta ne aliurakoitsijat menee muihin kohteisiin ja tulee sitten taas muutaman viikon kuluttua ja tekee taas kerroksen tai kaksi. Sitten tämä rytmitys on sillä lailla, että ne menee kohteittain jatkuvasti. Että pyritään sillä tavalla, että ei tule joko niin, tuossahan jos ajattelette tuota punaista viivaa tässä ensimmäisenä, niin että sinnehän joudutaan toinen työryhmä hommaamaan. Eli ne pitää olla jatkuvina tuossa. Tai jos ajatellaan omaa porukkaa, niin tästä joudutaan jonnekin muualle kohteeseen laittaa oma porukka tässä vaiheessa. Niin ne pitäisi olla yhtenäisiä ne viivat. Se rytmitys tarkoittaa sitä. Tuo rytmitys tehdään siirtämällä aloituksia tai käytetään sitten, jos on niin kuin työkohteissa eri määrät tai muuta, niin voidaan käyttää eri kokoisia työryhmiä. Sitten toi on yksi, että laitetaan tavallaan muuhun tehtävään ne porukat. Voidaan vaihtaa työjärjestystä tai sitten teknisiä ratkaisuja. Sitten tämä aikataulu, mitä te teette vinoviivoilla, niin ristiin ei saa mennä. Eli periaate on se, että kaikki aikatauluviivat tehdään niin, että ne ei mene toistensa ristiin. Ja se, että sanotaan, että teidän aikatauluissa kun teette, niin semmoinen viikko voi olla tuossa väliä. Voi se nyt vähän lyhyempi olla, mutta viikko rupeaa olemaan sitten jo kriittistä. Eli jos mietitte näitä aloituksia tai yhtä lailla tätä väliä täällä, niin noin viikko on hyvä. Voi sitä vähän lyhentää, mutta se antaa pelivaraa. On se sitten missä kohtaan tahansa. Mutta tosiaan näitä ristiinmenoja ei saa tulla. Et sitten lisätään toiseen työhön porukkaa tai vähennetään toisesta, että saadaan.
No se mestasta yleensä työryhmällä pitää olla mahdollisuus aloittaa työt siinä uudessa kohteessa ja edeltävän tehtävän pitää vapauttaa seuraavalle. Jos siellä on liikaa porukkaa, niin työn tuottavuus alenee ja häiriöitä varten, jos siellä on, niin tavallaan varamestoja, että voidaan heittää se porukka sinne sitten. Ja tämä paikka-aikakaavio kyllä kertoo aika hyvin sen, että millä tavalla, miten se toimii. Oikeastaan huomattavasti paremmin kuin nyt tavallinen jana-aikataulu. Tuossa on noita esimerkkejä. Tässä on suurtehtävä, eli voidaan muodostaa suurtehtävä, jos ne on lähekkäin kuuluvia aikataulutehtäviä, niin silloin voidaan niistä muodostaa suurtehtävä. Eli tässä on esimerkki siitä, eli kokonaisuutena anturajan perusmuurin teko voi olla suurtehtävänä. Tavallaan yleisaikataulutasossa niin me käytetäänkin näitä suurtehtäviä. Mutta sitten kun tehdään vaiheaikataulua, niin voidaan siitäkin muodostaa, että tavallaan alaotsakkeina on nämä asiat siellä. Tässä on sitten, miten voidaan, jos on suoritusjärjestys vapaa, niin siitä muodostaa suurtehtävä. Mutta tuossa on hyvän aikataulun, mitä pitää ottaa siinä huomioon. Eli tehtävät on kokonaisuuksia, joita voidaan valvoa ja ohjata. Tavoitearviosta katsotaan ne isoimmat tehtävät. Ja tietysti hankinta-aikataulu pitää tehdä sen mukaan. Tehtävät on mitoitettu ja mitoitusperusteet pitää olla siinä aikataulussa näkyvissä. Eli niin kuin tekin teette niitä aikatauluja, niin me laittaa ne näkyviin. Työryhmät ja työsaavutukset. Häiriötilanteeseen varauduttu, eli tahdistettu ja rytmitetty ne tehtävät ja sitten peräkkäisten tehtävien välillä on vapaita työkohteita, eli ei ihan suoraan mennä seuraavaan tehtävään. Esitetään ne osakohteittain. Vino-aikataulussa se onnistuu hyvin. Kuivumiselle täytyy varata riittävästi aikaa myös, että jos on esimerkiksi maanvarainen alapohja, niin pitää miettiä, että sille tulee kuivumisaikaa. Mikä on karkea aikataulu? Tietysti se aina riippuu kesästä ja syksystä ja muusta, että oikeastaan jos lämmityskaudesta puhutaan, niin silloin karkea aikataulu valulle on paljonko pitää kuivaa lattiavalun esimerkiksi. Jos on 10 sentin maanvarainen laatta, niin kauan se pitää kuivaa. Karkein mitoitus. 10 viikkoa. 10 viikkoa kyllä. Tietysti kesäaikaan, niin muistan vaan, kun jossain kohteessa sanottiin, että se ei ollut kuivunut koko kesänä juurikaan. Et silloin kannattaa miettiä kuivureita, että laitetaan sinne erikseen kuivureita, jotka kuivaa sen. Työryhmille pitäisi olla vapaita työkohteita ja mahdollisuus siirtyä joustavasti uuteen työkohteeseen. Ja kullekin tehtävälle on työrauha siinä kohteessa, että ei työvaiheita käynnissä samassa paikassa. Eli teilläkin tosiaan, jos siellä on tasote ja laatottajat, niin pyritään sillä lailla, että vaikka ne nyt eri tilassa on, huoneissa on, niin ne olisi kumminkin tekevät eri huoneessa, mutta että ne ei kumminkaan olisi samassa kerroksessa samaan aikaan. Et pyritään niissä aikatauluissa pitämään kerros vapaana kullekin työryhmälle. LVS-työt tietysti pitää miettiä erikseen ja ne pitää niiden urakoitsijoiden kanssa yhdessä miettiä ja sovittaa yhteen rakennusteknisten töiden kanssa.
Sitten riskitarkastelun pitää miettiä, että mitkä on ne riskialttiimmat paikat siellä. Ja katsotaan ne tarkistettavat, eli tilaajavaatimukset täytyy ottaa huomioon. Eli jos se hanke ei valmistukaan ajoissa, niin pitää lisätä resursseja, että saadaan se valmistumaan nopeammin. Pitää miettiä tuo aikataulumuoto, että se on sopiva siihen hankkeeseen. Tietysti vinoviiva sopii kerrostaloihin, mutta ei kaikkiin hankkeisiin. Osakohteet, miten jaetaan, missä järjestyksessä ne tehdään, pitää miettiä. Ja sitten tehtävistä ne mitoitusperusteet näkyviin. Ne menekin työsaavutukset pitää olla normaalilla tasolla, ei voida mitään ääritapauksia laittaa tai liian hidasta laittaa. Miettiä jatkuvuudet ja sitten nämä tahdistukset. Ja että jokaisessa on niitä häiriöpelivaroja, eli aloitus, lopetus, noin viikon voitte aikatauluun laittaa, niin kuin on ollut puhetta. Vapaita työkohteita täytyy olla riittävästi ja resurssit jatkuvasti käytössä. Sitten nämä rakenteiden kuivumiset ottaa huomioon. Tasoite on toinen asia, että siinä pitää kumminkin lattiatasoitteen jälkeen olla jonkun verran kuivumisaikaa ennen kuin ruvetaan pinnottamaan. Siinäkin on kyllä aika nopeita ratkaisuja, että samaten valussa niin voidaan nopeuttaa tänä päivänä, että on nopeasti kuivavaa betonia, eikä sen hinta nyt niin älyttömän paljon kalliimpaa ole kuin tavallisen. No sitten hiukan katsotaan tätä seurantaa. Me tehdään seurannasta sitten esimerkki siellä loppupäässä, tai lähinnä opetetaan käyttämään, että miten sitä seurantaa. Eihän me nyt muuten voida täällä, kun meillä ei ole kohdetta rakenteilla, niin seurantaa järjestää, mutta että osaatte tehdä seurannan sinne vinoviivoihin. Seuranta on passiivista, mutta valvonta on sitä aktiivista ja mietitään myös, mitä pitää tehdä. Tarkkailu täytyy olla jatkuvaa, katsoa missä tilanteessa ollaan. Jos siinä on poikkeamia, niin katsotaan ne ja mietitään, että mikä on ennuste ja tarvittavista ohjaustoimenpiteistä sitten, jos on tarvetta, korjataan sitä. Korjataan esimerkiksi laittaa lisää työryhmiä tai muuta vastaavaa. Tarvittaessa sitten uudelleen suunnittelua, jos tuntuu, että ei saavuteta sitä tuotantoa. Nämä riskit toteutuu, jos työt ei käynnisty ajoissa, jos työn nopeus on hitaampaa kuin on mietitty, jos työ keskeytyy, niin totta kai riskiä tulee. Tai sitten hajaantuu useaan lohkoon ja nämä osakohteet ei valmistu. Tai sitten jos sinne onkin tullut lisää sitä tehtävää työtä, niin että vaikuttaa siihen myöskin. Tuossa nyt on sitten esimerkkejä siitä, että jos aloitus myöhästyy, niin se vaikuttaa aikatauluun. Jos siellä on katkoja tai työ on hidasta, niin totta kai se lisää sitä riskiä tai lisää kestoa. Osakohteen toteutusjärjestys saattaa vaikuttaa jossain vaiheessa. Sitten tästä valvonnasta, niin sitä pitää jatkuvasti valvoa ja erilaisia systemaattisia menetelmiä. Kriittisten tehtävien valvonta pitäisi tapahtua siellä paikka-aikakaaviolla. Ja myös aliurakoitsijat täytyy olla mukana siinä, että nekin toteuttaa sitä aikataulua, mitä on ajateltu. Ja sivuurakoitsijat tietysti. Tuossa on sitä vinjettivalvontaa. Me ei siitä kauhean tarkasti katsota, mutta että tiedätte, minkä näköinen on valvontavinjetti. Se nyt soveltuu lähinnä näihin vinoviiva-aikatauluihin, ei siis tavalliseen jana-aikatauluun sovellu, mutta ja parhaiten siihen sisävalmistusvaiheeseen
Kyllä sitä on käytetty myös runkovaiheessa, mutta parhaiten sisävalmistusvaiheeseen. Taulukkomuodossa se tehdään. Katsotaan tuossa hetken kuluttua esimerkkiä. Ja työmaakierrosten aikana tehdään havaintoja, miten eri osakohteet on mennyt ja merkitään se sinne vinjettipohjaan. Ja se on tämän näköinen, eli vihreällä merkityt kohteet tarkoittaa, että ne on valmiina. Nämä mustat on, että siellä ei ole mitään. Sitten jos työvaihe on käynnissä, niin se merkitään tällä keltaisella. Ja jos työvaihe on käynnissä, mutta myöhässä, niin sitten merkitään punaisella. Mutta noin suurin piirtein tiedätte, mitä valvontavinjetti tarkoittaa. Eli se tarkoittaa tämän tyyppistä seurantaa, että katsotaan taulukkopohjalta tavallaan, että miten työ etenee. Paikka-aikakaaviolla sitä seurantaa teettekin, eli katsotaan, että miten se on toteutunut. Ja piirretään sinne valvontaviiva sitten, käydään läpi, että miten se tapahtuu tuossa Planetissa. Jos nähdään, että työ on myöhässä, niin sitten ruvetaan, ja todennäköisesti myöhästyy, niin täytyy ruveta miettimään, että millä tavalla se aikataulu saataisiin kurottua kiinni. Jos tuossa on niitä toimenpiteitä, jos porukka on liian hidasta, niin vaihdetaan se. Voidaan vaihtaa kalustoa, lisätään työvoimaa tai sitten vähennetään sitä, lisätään kalustoa tai vaihdetaan työjärjestelyä tai sitten tehdään ylityön. Ja voi olla, että se on näiden yhdistelmäkin, että päästään siihen aikatauluun, mihinkä on mietitty. Tuossa on niitä ongelmatilanteita, mitä saattaa tulla vastaan, niin millä tavalla niitä korjataan. Käyttäjän päätökset voi olla, ne kannattaa ottaa aikatauluun mukaan. Ja sitten tämä talotekniikka myös, että se on siellä samassa aikataulussa, samalla pohjalla. Ja ne resurssisuunnitelmat on myös sieltä talotekniikka-urakoitsijoilta, eli tiedetään, mitä ne on miettinyt sinne, paljonko on porukkaa. Ja vaaditaan sitten, että siellä on niin paljon porukkaa, mitä on merkitty. Lomat mietitään kaikilta urakoitsijoilta, koska ne aikoo lomia pitää. Ja sitten näitä valvontavälineet. Se voi olla se vinjetti tai paikka-aikakaavio tai sitten ihan taulukkolaskenta. Ja sopimuksilla pystytään saamaan aikatauluongelmia tietysti kuriin, että jos tehdään aliurakoitsijoille myös sellaiset sopimukset, missä on ne aikatavoitteet sanottu. Yleisaikataulu kannattaa tehdä myös paikka-aikakaaviona, ja mekin käydään sitten viimeisenä harjoituksena esimerkkiä siitä, että se tehdään ja siinä mitoitetaan ne tehtävät, otetaan tähdistykset, rytmitykset ja varaudutaan häiriöihin. Tietysti yleisaikataulu tehdään sillä T4-ajalla, että siinä tavallaan otetaan jo häiriöitä jonkun verran huomioon. Sitten tästä luovutusvaiheesta pitäisi tehdä oma aikataulunsa. Me otetaan tiettyjä luovutusvaiheen osioita sinne mukaan siihen. Tietysti kannattaisi tehdä oikeastaan omaa vaiheaikataulu siitä pelkästä luovutuksesta. Ja sitten urakoitsijapalavereilla seurantaa tehdään tai valvontaa tehdään koko ajan ja urakoitsijapalavereilla voidaan sitten niin kuin valvoa, että myös ne muut urakoitsijat on mukana siinä aikataulussa. Mutta siinä oli toi osio. Tuleeko nyt kysyttävää?